ja takaisin kotimaahan. Kaupan isot keskusliikkeet ovat pyrkineet vastaamaan luomutuotteiden kysyntään. Esimerkiksi S-ketju on kasvattanut luomutuotteiden myyntiään tänä vuonna 50%. Yle Uutisten teettämän ruokakyselyn mukaan luomu ei silti juuri vaikuta ostopäätöksiin. Koko päivä on lämmitetty ja nyt on päästy peräti 140 asteeseen ja pitäisi 350 asteeseen. Niin tää on niinku eka kunnon lämmitys. Lähiruokaa tarjoavasta kauppahallista kaavaillaan uudelleen avatun Kluuvin ostoskeskuksen vetonaulaa. Sen erikoisuutena on koivuhaloilla lämpenevä savustamo ja leivinuuni, joita varten rakennettiin Helsingin keskustan ensimmäinen savupiippu sitten toisen maailmansodan. Kun savupiipusta nousee, niin ihmiset soittaa palokunnan paikalle. Niin harvinaiseksi on mennyt niinku savu ja puiden polttaminen kaupungissa. Et kyllä tämä on niinku korkea aika mun mielestä tehdä jotain tällaista. Aito ruoka tuntuu olevan tänä päivänä kaikkien huulilla. Yle Uutisten taloustutkimuksella teettämän kyselyn mukaan kuitenkin vain 3% suomalaisista pitää luomua tärkeimpänä ostospäätökseen vaikuttavana tekijänä. Eniten valintoihin vaikuttavat kotimaisuus ja hinta. No joo, ja eikä se varmaan niin olekaan, että kaikkien ihmisten tarvitsisi luomua ostaa. Että niin kun, kysehän on nyt, kun luomu kasvaa, niin siitä, että peruskuluttajien määrä, jotka silloin tällöin korvaa ikään kuin sen normaalin tuotteen luomutuotteella, niin niiden määrä on selkeästi kasvanut. Mutta että se olisi niin kuin tämmöisessä tutkimuksessa nousisi isommaksi, tai vaatisi myös sen, että niin sitä tarjontaa olisi enemmän. Kyselyyn vastanneista miehistä lähes 40% sanoo, että ostopäätökseen ei vaikuta positiivisesti lainkaan se, että tuote on luomua. Alan kasvuun silti uskotaan. Meillä tavoitteena luomussa se, että luomumyynti kolminkertaistuisi seuraavien vuosien aikana Suomessa. Senkin jälkeenhän se on vain noin 4% suomalaisten elintarvikeostoista. Luomua tai ei, kauppias kannustaa pohtimaan, miten ruokalautaselle päätyy.